Mutta tässä nyt näkee hyvin tuon. Tuossa on sovittu yhteisjahti Koskuen-erän kanssa ja tämän Jalasjärven itäisen metsästysyhdistyksen kanssa. Siinä näkyy passiketju ja sitten sinne laitetaan noita koiria hakemaan eri puolilta aluetta. Että siellä voi olla hirveellä kohta semmoiset niin kuin tukalat oltavat. Kyllä se haluaa sieltä pois kohta lähteä. Kyllä. Mutta Rokin hirvi ei pysähdy. Se menee kyllä nyt tuonne passiketjun päin niin kuin selän takkaan. No siellä ollaan toivottavasti hereillä. Kyllä, nyt äsken ainakin VHF:llä laitettiin viestiä. Väline urheilua tietenkin, että siellä miehet tietäisi katsella vähän selänkin taakse. Kun ei haukulla ei nimittäin tulla, että se tulee tuommoista vahvaa juoksua siellä koko ajan. Saisi nähdä, johonkin tuo pysähtyy kumminkin. Jos ei viimeistään, niin luotiin sitten. Huomasin muuten taas, että joskus kannattaa lukea käyttöohjeita ja sitten joskus kannattaa myöskin uskoa niitä. Nimittäin aivan erinomaisesti on kuulunut tämä minun radiopuhelimeni ja se on erittäin smart. Se on nimittäin Lafayette smart. Mutta nyt kun mä laitoin siihen tuon hännän, eli maajohdon, kun tultiin tänne Jalasjärvelle, jossa on 23 000 hehtaaria tai jotain kilometrikaupalla lääniä, niin ihan perimmäisestäkin kuuluu ja jopa naapuriporukka, joka on, jos vain on samalla kanavalla. Että kyllä kannattaa niin kuin nähdä semmoinen pikkuvaiva ja ratustella se häntä sinne perään, niin jollain kuuluu vielä kirkkahammin. No onko se päivä ollut asiallinen vai perin mahtava? Perin mahtava. Hirvimet on aina perin mahtava. Mutta ihan normi meininki. Joo, siis hyvähän. Tämä onhan tämmöinen erikoinen päivä sillä, että meillä on perhepäivä ja nyt ollaan naapuriseuran kanssa, Jarin porukan kanssa ollaan täällä niin. Sitten. Niin sillä lailla vähän erilainen päivä, mutta hyvä päivä ollut, komia on keli.